Päivää. Tiesitte te, tässä on mun koulu ollut tossa. Eli koulu tossa on rusakko ja rusakko. Ja tossa. Ja hei hei! Ja täällä liikkyy. Ja tässä on ollut mun koulu. Eli tässä olen, tuossa on roskitsen, mä menin silloin tästä kouluun, tuossa oli ne vat ulko-ovit, tässä oli meidän piha, tuossa oli leikkikenttä ja oli niin ihana aikaa tämä Liisanpuiston koulu. Ja tuossa oli se. Ja tuossa oli se varasto ja tässä oli koulu. Tässä nyt seison. Tässä oli joku luokka. Mä olin täällä koko perusasteen. Oli niin ihania muistoja täältä. Oli L-muotoinen. Tässä oli joku piha. Tässä oli tässä oli se leikkikenttä, tässä meni se polku, tässä meni talo, tässä oli se puukassa ja tässä meni punaiset aitat ja tuolla on mun auto, äipä ja iskän. Tässä oli piha, tässä. Tuossa on se liikunnasali, tuossa. Ja tässä oli, tuossa on eka ovi, tuossa on toinen ovi, tässä. Ja mä olin tässä käytävän päätys oli meidän luokka. Eli mä lähdin vuonna 2017, eli 3 vuotta sitten. Tässä oli tässä se ovi. Tässä mentiin tästä. Tuossa oli eka luokka tuossa. Sitten oli tässä 3. luokka ja tässä oli 3. luokka ja 4. luokka, siinä oli mun sinnakkailuokka ja me oltiin tässä. Tässä nähtiin nämä kukkaset, ne mentiin tästä. Tuossa oli se ruokasali ja tässä aina mentiin, tuossa oli tanssikanssina tässä ja mentiin tässä aina läpi, tässä oli ilmakiekko. Ja mentiin tässä läpi aina liikunnatunnille ja tässä oli tämä koulun parkkipaikka ja tuossa oli koulun kulkdaadori ja tässä puhalletaan koulun kunniaksi. Ja tässä oli tämä puu ja laulettiin tässä. Tässä oli
ikkunat. Oltiin tässä avaamassa tätä koulua. Oltaa hyvä. Eli nyt on uusi lukukausi. Ja tässä oli tämä mun koulu tässä. Niin. On niin ihanaa aikaa tämä oli. Tuossa oli leikki, hämähäkkikeinu ja myös mun tämä. Tuossa oli hämähäkkikeinu ja katsi pientä keinua. Ja tuossa oli keltainen kiinalainen tuossa. Tässä on tämä, tässä oli myös katos, pääsi tästä myös koululle tonne, tässä ovi, tässä oli tämä, oli varas puukassaluokka ja joo. Tässä oli tämä yksi luokka. Siinä. Ja. Ja tässä aina mentiin. Tuossa oli se varasto. Tässä aina mentiin tällähän kentälle. Ja juosti aina tätä tonne ja tonne ja tosta tonne. Oli täällä liikuntatunteja aina. Tuossa oli maali ja tuossa oli maali. Ja täällä oli tämä. Siinä. On niin harmi, että tää oli koulu huonossa kunnossa. Ja purettiin. Ja kavereiden kanssa mentiin piilosta ja tuossa oli tämä tatsitusti. Paskipaita tuossa oli ihan. Me leikittiin aina tässä myös piilosta ja täällä oli näin, oli sääntö, ei saa mennä koulu ulkopuolelta, mentiin ja nyt ei menti, tässä oli tämä puu ja on niin ihanaa muistelta. Näyttötele mun koulumuistoja. Tässä tuossa oli pusikko, mentiin piilo aina. Oltiin, että tatsitustiin ja mentiin tässä piilo aina tuohon metsään ja tuohon myös. Ja tässä oli myös, tässä pohkittiin seinäpalloa, jos et osu pallo. Tässä oli tässä se ympyrä, vaan leikittiin ja pohkittiin tonne sitä ja mentiin sitä. Jos et osu, eli aasia, jos et osu seinää, tule A. Eli mentiin, tuossa on niin hieno muisto ja kiitos Jumala. Kiitos, olet mun aina sydämessä mun koulu. Kiitos. Niin, ja tässä on niin Janits ja kaikki. Oli niin ihanaa aikaa tämä. Sai olla nuori ja uljas. Mä olin silloin täällä pieni poika, että tossa on niin, oli, ei. Kun mä olin täällä koulussa, mä olin pieni ja oli tossa maalit ja leikittiin maalia kaikki, niin rusakko kuuntelee mun tarinaa ja olin tästä koulussa 1-9 luokalla. Tuossa oli tämä tatsipaikka ja kappas. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tässä oli tämä koulu. Aina kävettiin. Tuossa on tämä kala.
Kalevalan kirkkoon aina mentiin tohon viettämään joulukirkkoa aina tohon. Ja että on niin ihanaa aikaa se on. Täällä on paljon pupujystiä. Ja tässä aina, ja tässä oli joku... Ui. On niin ihanaa olla täällä ihanassa ajassa. Kiitos. Tuossa oli tämä... Hei, tässä oli hiekka ja me hypittiin siitä tuossa. Ja tässä oli pusikkoa ja vahveraa. Oli niin kivaa päästä ja aloittaa tämä koulu. On täällä niin hyvät opettajat ja hyvä avustaja ja hyvä koululaiset. Ja tässä pelattiin kavereiden kanssa korista. Hypittiin tässä korista. Heitettiin tähän myös. Ja myös tuohon. Eli 3 vastaan 3 mentiin vastakkain. Ja tässä oli myös liukumäki. Me laskettiin lunta, me laskettiin tähän, aina tähän koripallokentälle, aina tähän. Ja mentiin aina, juosti aina tänne, sinne pelaamaan. Laskettelemaan tästä liukumäkeä tähän. Ja tässä pelattiin korita ja tuossa pelattiin jalkapalloa. On niin ihania muistoja multa. Ja ketä makkaan myös oli täällä. Yksi juttu. Täällä on niin tämä. Tai myös mentiin aina tohon pelaamaan ja tohon myös. Hiitettiin myös tätä lenkkiä tonne. Tuossa on nyt uimahalli. Eli oltiin täällä. Tuossa leikittiin pistettä aina. On niin ihanaa aikaa se. Oi oi. Ja tässä on tällainen. Tuossa on. On niin. Että aina tässä istuttiin ja oltiin tässä pistettä pelaamassa kaikenlaista. On mulle tärkeimmät muistot täällä myös. Ja tuossa leikittiin myös pistettä tuossa ja tässä oli myös tämä. On niin ihanaa aikaa tämä. Mä sai olla nuori ja lapsi täällä niin ihan. Täällä oli se uniset käveli, mentiin tästä tosta tietä, tästä päätä paljon. Tässä oli hienoja ruusuja aina. Mä sain olla nuusi ja furmaata. Pelattiin täällä
tässä on ollut nurmikkeen hiekkaa ennen jo. No. Kävellään sinne liikennepuistoon käymään. Ja tässä aina mentiin tätä muistoja läpi. Nyt tärkeää. Oi oi, voi niitä ai. No tuossa aina hiitettiin, tuossa leikittiin jalkapalloa myös. Aina. Me hiitettiin aina tätä ympäriä ja leikittiin aina jalkapalloita kaikkialla jettossa. On niin ihan aikaa sitten. Joo, nähdään etsiä rakkaat. Ei mennä liikenne kuin tämä on. Tuossa aina on karnevaaleja. Tuossa on se liikennepuisto, aina mentiin koulussa tänne liikennepuistoon, no niin. Ja tuohon uimalaan. Tähän. Oh, yeah, I don't know.
liikenneleikkiä. Joo. Nähä, et jakorarakat kaunit naiset ja muikkulis, hei.